Törmäsin vuosi sitten Instagramissa mieheen, joka on melonut muun muassa Kanadan, USA:n, Jukonjoen ja Ranskan halki. Yhteensä yli 18 000 kilometriä ja 476 päivää. Elämänsä aikana hän on viettänyt kanootissa noin 600 päivää meloen arviolta 22 000 kilometriä. Lähetin hänelle fanipostia, koska olen itsekin kiinnostunut pitkien matkojen melomisesta. Keskustelut etenivät ja Martti kertoi, että hänen haaveenaan olisi joskus meloa myös Suomessa. Vastasin hänelle, että hän voisi ottaa minun yhteyttä, jos hän jonain päivänä päättäisi tänne tulla. Aluksi kuittasin asian vain kohteliaisuudella, joka on Instagramissa tapana uusiin ihmisiin tutustuttaessa. Mutta asia kuitenkin oikeasti realisoitui ja lähdimme matkaan. Tervetuloa mukaan meidän melontaseikkailuun. Halusin näyttää Martinille Suomea aidoimmillaan ja kohteeksi valikoitui Koloveden ja Linnansaaren kansallispuistot sekä Joutenvesi näiden kahden välissä. Näillä vesialueilla on myös hyvä mahdollisuus nähdä saimaannorppa, joka viimeaikaisten tutkimusten mukaan onkin mahdollisesti ihan oma lajinsa eikä ole periytynyt Itämeren sukulaisestaan, kuten aiemmin on luultu. On laskettu, että saimaannorpan sukuhaara olisikin ollut erillään jopa 95 000 vuotta, ja yhtäläisyyksiä löytyykin enemmän Pohjois-Amerikasta kuin Itämereltä. Vielä on selvittämättä, mitä kautta saimaannorppa tarkalleen on tullut nykyisille asuinsijoilleen, mutta selvää kai on, ettei se ole sukua Itämeren tai Laatokan norpalla. Perillä Pitkäsaaressa tavattiin saksalainen mies, joka oli melonut ällimerkkisellä kanootillaan viikon verran, ja olimme ainoat ihmiset, joihin hän oli törmännyt koko matkansa aikana. Does it taste better in that mug? It does. It's an amazing mug. Looks good. The beer tastes good. I mean, weather's perfect. Living my best life. Yeah, I'm gonna put my dry suit on. I might be warm in the morning, but I'll be happy in the afternoon. Päivä 2 lähdetään Pitkäsaaresta eteenpäin, ei vielä tiedetä tarkkaan minne. Ja oli eilen sellainen vähän hektinen päivä, kun matkustettiin autolla Helsingistä tänne ja ei oikein jaksanut kuvailla ja tolleen, mutta tästähän se yleensäkin lähtee päiväkäyntiin vasta kakkospäivästä lukien. Niin Martin on tosi mukava kaveri ja me ollaan tultu hyvin juttuun. Tuntuu, että me ollaan tunnettu aina, mutta ei olla vaan vielä tavattu, että vähän semmoinen, meillä on sama parta ja meillä on sama teltta ja samat kengät ja housut ja kaikki, niin hyvin tullaan juttuun, mutta tervetuloa mukaan videolle ja laitetaan tosta kanavatilaukseen, josta on sulle uusi kanava ja luotat siihen, että saattaa tulla hyvää sisältöä jatkossakin. Melontapäivä alkoi leppoisissa merkeissä ja hyvässä kelissä, ja vain silloin tällöin ripotteli hieman vettä. Sääennuste oli kuitenkin luvannut hieman kovempaa vesisadetta iltapäiväksi. Olen 95% soolomeloja ja tuntui itse asiassa aika hyvältä meloa pitkästä aikaa kaverin kanssa. Yksin meloessa matkavauhti on huomattavasti hitaampi ja on ylipäänsä kiva, että on joku, jonka kanssa jutella päivän aikana. Tähän aikaan vuodesta kaukana rannasta ei luontokaan samalla tavalla tarjoile virikkeitä kuin keskellä kesää. Suurin osa muuttolinnuistakin olivat jo lähteneet pitkälle matkalle kohti etelää. Pidimme lounastauon kauniilla paikalla Niemennokassa ennen kuin pahin sade ja myrsky alkoi. Itse meloin mukavuusrajani ylärajalla, mutta Martinia ei sade tuntunut haittaavan ollenkaan.
How do we say hi in Finnish? It's like moi. Moi? Yeah. Moi. Yeah. Moi. Moi. You can also say it twice. Moi moi. Moi moi. Yes. Moi moi. And that's the same if you're leaving. You could say moi moi. Moi moi. Yeah. Moi moi. Saavuimme leiriimme Kontiosaarelle kovassa tuulessa ja vesisateessa. Tein itse aamulla sen virheen, etten laittanut kuivapukua päälleni ollenkaan ja vesi oli päässyt läpi kuorivaatteistani. En yleensä palele kovin helposti, mutta nyt olin todella kylmissä. Hetken aikaa itsessä näytti siltä, että ilma kirkastuisi ja keli paranisi, mutta vesisade alkoi uudelleen illalla ja tuuli yltyi lähes myrskylukemiin. Istuimme koko illan tarpin alla ja juttelimme muun muassa kanoottimelonta kulttuurista sekä Kanadassa että Suomessa. Ensimmäistä kertaa elämässäni pääsin juttelemaan näistä asioista ihmisen kanssa, jolla on avokanoottikulttuuri äidinmaidossa. Juttelimme myös paljon Ukrainan sodasta ja siitä, miten se esti Martinin suunnitelmat ja haaveen meloa Venäjän halki. Ei varmaan kuulu kameraan mitään, mutta ollaan menossa just nukkumaan tästä ja kauhea tuuli ollut ja kova vesisade oli päivällä ja tolleen. Mutta huomiseksi pitäisi kyllä kelin alkaa parantumaan ja huomenna pitäisi olla aurinkoinen päivä ja vähän vähemmän tuulta ja tolleen. Mutta nyt ollaan tosiaan menossa tässä nukkumaan ja tolleen, niin nähdään huomenna aamupalan merkeissä. Kontiosaaresta startattiin aamulla hienossa kelissä. Fiilis oli eilisen jälkeen katossa ja melonta sujui hienosti. Martinista huomaa, että hänen juttuunsa on pitkän matkan melonnat. Olen oppinut tällä retkellä Martinilta aika paljon erilaisia asioita, muun muassa tätä tehokasta tandemmelonnan tekniikkaa.
Söimme lounasta todella hienossa paikassa Linnansaaren kansallispuiston pohjoispuolella ja jatkoimme sen jälkeen matkaa kansallispuiston henkeä salpaavissa maisemissa. Linnansaaren kansallispuistossa on Koloveteen ja Joutenveteen verrattuna paljon isompia järvenselkiä ja vesillä liikkujan kannattaakin olla tarkkana sääennusteiden kanssa. Saarien tarjoamaa suojaa ei joka paikassa ole tarjolla samalla tavalla kuin esimerkiksi viereisellä Joutenvedellä. Saavuimme 6 jälkeen leiripaikkaamme Linnansaareen ja kävimme molemmat pesulla järvessä. Vesi oli jo kylmää, mutta ei sietämätöntä. How does it look? Amazing. It's so beautiful. It's a spectacular sunset. Illalliset nautittiin tähtitaivaan alla mukavia jutellen. Martin on kyllä hauska jätkä. Meidän ajatukset kohtaa monessa asiassa. Huomenna on tarkoitus meloa Kuusisaareen, jossa olin Veetin kanssa yötä toukokuussa. Keskiviikosta eli ylihuomisesta tulee todennäköisesti välipäivä melonnasta myrskyn takia. Bon appétit. Bon appétit. Enjoy. How do you say it in Finnish? Hyvää ruokahalua. Tubara karva. Hyvää. Hyvää ruokahalua. Oh my god, it's not easy. Huomenta vaan täältä Linnansaaresta. Just herättiin. Martin purkaa tuo telttaa ja mäkin kohta aloitan. Ja hienoa keli, herättiin. Aurinko paistaa. Ja sain itse asiassa yhdeltä kaverilta viestiä tuossa yön aikana. Se oli nähnyt mahtavia revontulia taivaalla, asuu Joensuussa. Terveisiä vaan Askolle ja kiitos kaikista vinkkeistä muuten, että mitä olet antanut mulle näitä reissuja varten. Mutta joo, aika sääli juttu, koska hän olisi halunnut nähdä revontulia ja sitten me missattiin, me nukuttiin. Me oltaan menty aika aikaisin nukkuu täällä ja herätty suht aikaisin. Niin se on se syy, miksi emme olleet valveilla, emmekä tajunneet. Mutta mulla on itse asiassa semmonen appi, mistä pystyy seuraamaan noita juttuja, että ehkä mä rupean katsoa tässä nyt vähän tarkemmin niitä asioita. Tälleen. Tänään me aloitetaan itse asiassa Kuusisaareen, missä me oltiin Veetinkin kanssa, kun me oltiin Joutenvedellä. Itse asiassa tänä vuonna toukokuussa, niin mä linkkaan sen videon tohon, niin mennään samaan leiripaikkaan, jos muistatte semmoisen kallion, hienon kallion, mutta yksi syy, miksi me mennään sinne, on se, että se on tosi hieno paikka, koska me joudutaan todennäköisesti olemaan siellä 2 yötä, koska on tulossa keskiviikkona tosi kovaa tuulta ja tälleen, niin voi olla, että tulee ollaan tuulen saartamina siellä saaressa sitten seuraava yö, mutta seuraavakin yö, mutta se nähdään sitten. Mutta tästä tää päivä taas lähtee, niin lähdetään melomaan kohta ruuan jälkeen.
Tehdessämme aamulla lähtöä Linnansaaresta tuuli oli säätietojen mukaan yltynyt jo melko kovaksi, mutta ei vielä ilmennyt meidän suojaisessa lahden poukamassamme. Ylitimme pari järven selkää, jossa saimme ensipuraisun päivän keliin. Itse ehkä jopa vähän pelkäsin, mutta Martin tuntui melovan tottuneena kuin kala vedessä. I wouldn't go straight then. Because I am afraid of those sides. Yeah. The problem if we go straight, I'm too heavy. The water would get in. We were like that close to have water coming in when we jump a wave, so. Kierrettiin saaria ja lähdettiin ehkä pikkasen helpompaa reittiä jatkamaan matkaa, mutta kyllä tässäkin tuulee, mutta ehkä tämä tästä. Tähän väliin on itse asiassa kerrottava, että kokeneen melojan yleensä tunnistaa siitä, että hän haluaa aina meloa kanootin takapenkille, koska takapenkiltä kanoottia ohjataan ja siellä tehdään tärkeimmät päätökset. Vastaavasti taas todella kokeneen melojan tunnistaa siitä, että hän antaa toiselle mahdollisuuden ottaa nämä ohjat käsiinsä oman egon jäädessä taka-alalle. Arvostan tällaista piirrettä ihmisissä ylipäänsä. Selkiä ylittäessämme teen parhaani pitääkseni kanootin oikeassa asennossa suhteessa koviin aaltoihin ja Martin tikkasi menemään tuttuun tapaansa höyrykoneen lailla. Teimme hyvää työtä ja pääsimme etenemään kovien aaltojen ja selkien yli. Tuuli oli navakkaa ja edessä olisi ollut kilometritolkulla vaarallista melontaa kovassa aallokossa. Tästä syystä päätimme kantaa kanootin maakannaksen yli Linnansaaren kansallispuistosta Joutenvedelle, jossa voisimme jatkaa matkaa maakannaksen tarjoamassa suojassa. Sopivan paikan löytäminen ylitykselle osoittautui kuitenkin haasteelliseksi. Oh, was the GoPro? Yeah. It's okay. So, what I'm gonna do is... Me joudutaan menemään jonkun pihan läpi. Täällä ei ollut ketään kotona, mutta tää oli vähän niinku meidän ainoa vaihtoehto. Kiertää toi kova tuuli ja mä jätän tänne paperilapun tuohon oveen, että jouduttiin tekemään tälleen, mutta tosiaan vaihdetaan puolta ja päästään todennäköisesti paljon helpompaa paikkaa sen jälkeen. There has been someday there has been a trail, maybe, but not today. Oh my god. Tuotiin tavarat äsken tänne järven rantaa pusikon läpi ja lähdetään kohta hakemaan kanoottia ja lopputavaroita. Ja jatketaan matkaa ja toivotaan, että tuuli olisi tyyntynyt tällä toisella puolella, että tehtiin tämä, ettei tehty turhaa, mutta kaikki hyvin. Moi moi! Minun nimi on Martin. Kiitos! Am I good to cross? Yes.
Okay. I'm not in the canoe, but no, I'm in. It's okay. Now the wind has changed and we have to portage again. Hope not. I just hope the tall grass are not too bad. I think there is a opening. Okay. I'm gonna put my shades just to protect my eyes. There's an opening because there was a boat too. So. Okay. It's shallow. Yeah, no, it's For now we're okay. yeah. Me loimme labyrinttimaisen Jouteveden halki maisemia ihastellen ja tarkoituksemme oli yöpyä Kuusisaaressa samassa paikassa, jossa vietimme yhden yön Veetin kanssa toukokuussa. Paikalle saapuessamme huomasin kuitenkin, että maisemat eivät näytä ollenkaan tutuilta. Ja meni itse asiassa useampi tunti, kunnes ymmärsin, mistä on kyse. Joutenvedellä on 2 Kuusisaarta 5 kilometrin etäisyydellä toisistaan. Löysimme kuitenkin lähistöltä korvaavan leiripaikan ja laitoimme teltat pystyyn. Huomiseksi oli luvassa myrskytuulia ja tiesimme, että tulemme viettämään saarella 2 yötä. Do not break. Yeah, not now. Yeah, you can give me your trash. The beautiful day we had on the water. Yeah. The wind we had to face. It was quite hard. Intense. Yeah, I mean, we had to do 2 crossings that were intense. Yeah. Have you had any really dangerous situation on crossings? Massive waves and almost capsizing. Yeah, when I was paddling across Canada, we were doing like a long crossing. It was 10 kilometer long, and the wind picked up. We were like right in the middle. Yeah. The ice was freezing, not the ice, but the water was freezing. Was on Lake Superior. Okay, yeah. And yeah, for pretty much like 60 to 75 minutes, we were not talking much, just like fighting waves and yeah. Kello on nyt about 8, eli tää on se hetki, kun se myrsky on luvattu alkavaksi ja vesisärkki pikkuhiljaa tässä pikkasen ripottelee. Mä ajattelin, että laitoin just Martinille viestiä tonne telttaan, että laitetaan kahvipannu porisemaan, että tehdään aamiaista ja sit varmaan mahdollisesti mennään takaisin telttaan, koska nää on niitä aikoja, kun alkaa kovat vesisateet, kovat myrskyt tälleen, mutta tossa on vähän narisee pari puuta tossa teltan lähellä, mutta ne on itse asiassa, että jos ne kaatuu, niin ne on kaatumassa toiseen suuntaan. Kerettiin just keittää tossa kahvit ennen kuin tuuli yltyi vähän enemmän. Nyt tuli tauko ja laitoin kameran käymään, mutta nyt on aamiainen teltassa.
teltassa ja katsotaan miten päivä etenee. Tästä ei tiedä miten tää tuulen pitäisi yltyä koko ajan, mutta se jää nähtäväksi. Tulossa todennäköisesti aika tylsä päivä, jos ei tässä nyt pystytä tekemään yhtään mitään. Aika näyttää. Mutta ajattelinpä kuunnella vähän podcasteja. Tuolla on Seikkailun jokamiesluokan 7. tuotantokausi on alkanut. Ja terveisiä vaan sinne. Tämä oli täysin ei maksettu mainos. Tuli vaan yhtäkkiä mieleen, kun huomasin äsken mainoksen siitä. Niin ehdottomasti suosittelen, jos podcasteja kuuntelette. Pakko sanoa nyt vielä mainostaa Tactical Foodpackin näitä ruokia. Jos te haluatte näitä ostaa, niin saatte 10% alennusta ja samalla tuette tämän kanavan toimintaa. Eli laitan tonne videon kuvauskenttään tilauslinkin, mitä kautta se tilaus pitää tehdä. Ja sitten tosiaan käyttämällä koodia KANOOTTI10, niin saatte 10% alennusta. Ja silloin tällöin on muitakin tarjouksia, kovempia tarjouksia. Edessä oli pitkä päivä saaressa. Ei kirjaa, eikä edes kalavehkeitä mukana. Koska molemmat olemme sisällön tuottajia, kuvasimme paljon stilkuvia ja myös videomateriaalia. Olen oppinut Martinilta tämän retken aikana monta muutakin asiaa, mutta erityisesti hänen rutiininsa leiriaskareissa jaksavat hämmästyttää minua. Jos ja kun meloo Kanadan tai USA:n halki, rutiinien on oltava silloin kunnossa. Siinä ei kauan nokka tuhise, kun Martin laittaa leirin kasaan aamulla tai pystyttää sen melonnan jälkeen. Täytyy sanoa, että on ollut kyllä tosi hauska ilta taas Martinin kanssa ja ollaan juteltu paljon tänä iltana ja tällä reissulla. Ja vaikuttaa vähän samanlaiselta kaverilta kuin minä itse, eli tykkää olla luonnossa, rakastaa olla luonnossa ja tykkää myös olla yksin aina silloin tällöin. Ei ole ehkä sellainen ihminen, että viihtyy isoissa juhlissa ja ihmismassojen keskellä niin kuin en minäkään. Mutta kuitenkin ei kumpikaan olla mitään ihmisvihaajia, vaan sitten tykätään sitten sopivan tilaisuuden tulle olla myös muiden ihmisten joukossa. Mutta musta tuntuu, että on pikkasen silleen samanlaisia ajatuksia. Ollaan puhuttu paljon politiikasta ja kaikesta ja ollaan tosi monesta asiasta itse asiassa samaa mieltä. Ja hauska löytää uusi ystävä tolleen. Netti on kyllä hieno asia. Ja kun tänään on ollut pikkasen tylsä päivä ja ollaan vaan pötkötelty ja istuskeltu ja todettiin tossa, että ei ole niin kauhean nälkäkään, että mennään varmaan illallinen pelkillä suklaapatukoilla ja leivällä ja tommosella, ettei tehdä ei laiteta edes keititä pöhisemään, kun ei tässä ole mitään kulutettukaan, mutta huomenna matka jatkuu taas. Huomenta vaan täältä saaresta, jonka nimeä ei ole edes kartassa. En edes tiedä mikä niminen saari, mutta herättiin tässä ja molemmat herättiin itse asiassa 4 aikaa aamulla. Just juteltiin, että ei saatu unta sen jälkeen, mutta kello on nyt vähän yli 7, ehkä 7:30 jo. Ja tolleen pikkasen sumunen ja pilvinen aamu, mutta lähdetään jatkaa tästä matkaa kohti Kuusisaarta. Ja itse asiassa viime yönä oli revontuli taivaalla, mutta ei nähty niitä paljain silmin, mutta kuten kuvasta näkyy, niin niitä on ollut nyt joka yö tässä. Ja katsotaan, jos tulevina yönä olisi kirkasta, niin laitetaan ihan kello soimaan, koska me ollaan menty aika aikaisin tässä nukkuun, niin ei olla silleen luonnollisesti oltu hereillä, kun on ollut mahdollisuus nähdä niitä, mutta ehkä tulevina öinä, niin katsotaan, jos nähtäisi niitä ihan paljaankin silmiin. Mutta joo. Pistetään tässä leiri kasaan ja laitetaan aamupalaa tulille ja lähdetään menee. Wind has completely died. Yeah. It's going to be a beautiful day on the water for sure. Yeah. So what are you having this morning for breakfast? It's the same that I had Rice earlier. pudding and berries. Yeah.
ollaan tultu tänään niin hyvin, itse asiassa 16-17 kilometriä, että päätettiin mennä itse asiassa lounaalle sinne, missä meidän piti olla yötä ensi yö. Ja jatkaa siitä vielä matkaa, koska huomenna on luvattu hienoa säätää, aurinkoista säätää, ja me panostetaan huomenna sitten vähän kuvaamiseen ja tommoseen, että otetaan huomenna niitä huomiselta kilometrejä pois ja melotaan niitä tänään. Tänään siis vähän pidempi päivä, mutta tuntuu hyvältä meloa, koska me oltiin yksi päivä melomatta ja tuntuu, että voimat on taas palannut tauon jälkeen. Joo, kuului laukaus itse asiassa aika läheltä äsken. Me mentiin yhden ei ollut saari, mutta ihan kuitenkin lähellä rantaa, niin sieltä kuului ensin koirahaukunta ja sen jälkeen kova laukaus. Ja se oli varmaan hirvi, joka vietti viimeiset hetkensä siellä. Me loimme muutamia kilometrejä ja aloimme silmäillä leiripaikkaa. Ei mennyt kovinkaan kauan, kun huomasimme jälleen kerran hienon saaren, jonne leiriytyä. There is a wooden table on the top of the rocks. Are you good? Yep. Gonna go get some water. Yeah. How do you feel getting back to work? Do you like it? I'm ready. I miss my coworkers. I miss the elderly people I work with. So, I mean, it's been 5 months, 6. I will be back to work. So, had a good time. And now it's time to go back to the real life. Yeah. Just like I said before, I mean, I'm lucky. I love my job, so it's not going to be that hard to go back to work. And it's going to be like November, the worst month of the year. Yeah. It's dark, it's cold, not snowing yet, so it's going to be okay. Täytyy sanoa kyllä, että on ollut aika vaihtelevat säät. Nyt on aurinko paistaa ja lämpötila on 21-22. Ja toisella puolella Suomea taas on lunta tullut. Ensilumi on tullut Suomeen. Siellä on porukka vähän ihmeessä kesärenkailla lähtenyt vaeltamaan ruskaretkelle ja sitten tuleekin yhtäkkiä lunta. Tosi moni kaveri Instagramin mukaan siellä tällä hetkellä. Ja
Me saadaan olla lähes kesäisissä olosuhteissa täällä ja se kertookin Suomesta, että aika tavallaan pitkä matka, kun on kesä ja talvi yhtä aikaa samassa maassa. Niin joo, aamupalat vedettiin äsken naamariin ja pikkuhiljaa tässä pistetään leiriä kasaan. Tosi hieno paikka, tämmöiset nieme. Tää on saari, mutta kuitenkin tässä saaren toisessa päädyssä tämmönen kallio, missä ollaan istuskeltu ja syöty iltapalaa ja aamupalaa ja tälleen. Joo, lähdetään tästä pikkuhiljaa jatkaa matkaa tonne kohti Koloveden kansallispuistoa. Ja silleen 7. melontapäivä itse asiassa tässä menossa parasta aikaa. I have to remind you, Martin, that we have a canoe there also. Oh, yeah. Tein heti melonnan alussa aamulla klassisen suunnistusvirheen ja lähdimme melomaan kohti edellistä leiripaikkaa. We are doing your left here. I mean our left. We're Right. going where? Left. Oh, right there. Yeah. Behind. No, look, it doesn't matter. We can go there. I meant the opposite side, but it doesn't matter. Olimme sinänsä oikealla reitillä, mutta johdatin kanoottimme väärään suuntaan. Suuntavaistoni oli mennyt sekaisin yön aikana saarten sokkeloissa. Joutenvedellä GPS-laite ei ole liioittelua, mutta olisi tietysti hyvä sen verran olla kartalla, että tietää mihin suuntaan aamulla kanoottinsa keulan kohdistaa. Oli tosi lämmintä, noin 21 astetta, mutta keli oli silti aika kova ja meloimme vuoroin vasta- ja vuoroin myötätuulessa. Yhdysreitti Joutenvedeltä Kolovedelle on melko siksakkinen ja kilometriä kertyy, vaikka matka olisi Linnuntietä aika lyhyt. Saavuimme ensin Pyydinojalle, mutta jostain syystä paikka ei meitä miellyttänyt ja päätimme jatkaa matkaa ja samalla hieman lyhentää huomista melontamatkaamme. I think the dock has been maybe better. Yeah, maybe. Because it's really full of rocks here. Should we backpedal there? Yeah. Pikkuhiljaa alkaa tässä ilta hiipimään.
tänne Paratiisiinkin. Ja käytiin oltiin tuossa kallion päällä. Syötiin illalliset ensin ja mä kävin uimassa sen jälkeen toista kertaa tämän reissun aikana. Ja tuntui kyllä tekevän tosi hyvää. Olin sen tarpeessa, oli kyllä niin likainen olo. Ja kuitenkin melottiin tänäänkin. Oliko 28 kilometriä vai paljon se nyt olikin. Mutta mä laitan itse asiassa videokuvauskenttää tämän meidän reitin. Niin kaikki etapit, niin voitte sieltä sitten katsella vähän leiripaikkoja, jos kiinnostaa itse tulla tänne joku päivä melomaan. Niin oli aika hienoja leiripaikkoja tällä reissulla, mutta reissu ei ole vielä ohi. Huomenna melotaan vielä viimeinen päivä ja tolleen, mutta katsotaan. Mahdollisesti mennään tuohon Notskille vielä hetkeksi istumaan iltaa. Siinä oli semmoinen kundi koiransa kanssa, taisi olla Janne nimeltä, terveisiä vaan sinne, niin mennään ehkä käymään siinä vielä. That's great. Yeah. And I'm not brave, so when I was seeing sharks or gators, it's like, oh my god, I just wanted to be home. How many of you started the trip? Yeah, we were 2, and then a firefighter from Montana joined us. Had to go. Baptist pastor, pro-Trump. I think this winter I really try to enjoy winter hiking. I don't know if you're not familiar with the skis, which are short skis. Yeah. They are wide and short, and there is a fur on the bottom of the ski. Oh. I think you have a Canadian brand is Altai. I'm not sure if it's Canadian. But it's kind of a mix of skis and snowshoes. Okay. They are kind of funny because you can little bit ski with them and walk. And walk. Okay. Yeah. And they are not. Maybe they are. It's Finnish brand OAC. Okay. They made a 1-year production for Black Diamond, and they are selling them too. But the company itself is from Finland. The shortest model is something like 1 meter 20. Okay, it's short. It's really short. 7 centimeters, and I have those which are 147. Okay. No. You don't like during winter time, I'm like a bear. Yeah. I just hibernate. I don't do much. I work. Yeah. I tried to enjoy winter time. I have tried to, but I never really enjoyed it. So I try to enjoy it too. This winter. I mean, it's so dark. Yeah, that's true. And springtime, when it's actually the best time to go skiing, because sun is up and it's nice and it's not that cold anymore and things like that. Yep. But I'm so tired of winter at that time that I start to think about canoeing. Yeah. And then I don't ski because it feels so. Yeah. Same for me. Those nice weathers and conditions should be at the start of winter, not the at the end of it. Yeah. You know the feeling when you see first time you see moving water. Mm-hmm. And then your paddle hand starts. You're air paddling in your living room. Yeah. Yeah. Lovely morning. Yeah. I like that sound. Yeah. The crowd. Yeah. Even it's not
they think special because it's so common bird, Mm-hmm. but somehow I like it. Have a safe travel back. Yeah, thanks. You too. Enjoy your day on the water. Cheers, mate. Bye. Bye bye. Beautiful day. Yeah. There's a portage. Yeah, there's a portage route, but if the water level is high, maybe probably could track the canyon or even paddle. I don't know how it looks like now. Is there water? A little bit, but I'm not sure if it's enough. No. Well, Maybe it could be possible to just drag the canoe if we step out. No, it's the back of the canoe which is touching. It's okay. Me aloimme Ukonkannan läpi, koska halusin näyttää Martinille sen massiiviset kalliot sekä myös Ukon vuoren kalliomaalauksineen. Ukonkannan läpi voi vedenkorkeudesta riippuen joko meloa tai vastaavasti matalan veden aikaan puron vierellä kulkee polku, jota kautta on helppo kantaa kanotti ja muut tavarat toiselle puolelle. Ukonvuoren juurella olevat kalliomaalaukset ovat 5000 vuotta vanhoja, eli ne ajoittuvat varhaiselle kampakeraamiselle aikakaudelle. yeah, we don't see much, eh? Yeah. Actually, the rock painting is quite low here, somewhere behind the tree. It's over there. Yeah. Probably could have been seen from here too, but there are some caves there, small caves. Okay. It's a cool place, but nothing special. Maybe somebody has lived there because there's little caves. Yeah, there's like a roof.
Yeah. I don't know how old the great rock paintings are, but probably thousands of years. Yeah. Koloveden kansallispuiston kuuluisimman nähtävyyden Ukonvuoren jälkeen on vielä lyhyt 2 kilometrin puristus vastatuuleen ja olemme takaisin lähtöpisteessä eli Kirkkorannassa. Internet toi Martinin ja minut yhteen. Ilman Instagramia en olisi koskaan häntä tavannut, mutta nyt meistä oli tullut hyviä ystäviä ja olemme pitäneet yhteyttä tämän reissun jälkeenkin. Kaikenlaisia melontasuunnitelmia on heitelty ilmaan puolin ja toisin. Tämä reissu oli mahtava monessakin mielessä. Leirielämä saarissa oli fantastista ja näimme vesillä vain kourallisen ihmisiä. Näimme itse asiassa myös Saimaan norpan, mutta samalla hetkellä kun sain kamerani esiin vesitiiviistä laukusta, norppa katosi takaisin Joutenveden tumman veden pinnan alle. Onnistuneen suojelutyön ansiosta Saimaan norpan kanta on vahvistunut viime aikoina ja on nykyään laskettu olevan noin 480 yksilöä. Toivotaan, että tämän kiehtovan lajin kanta vahvistuisi tulevaisuudessa vielä entisestään. Luulen, että myös Martinin sydän jäi tänne Suomeen, erityisesti Järvi-Suomeen. Vain aika näyttää kuinka voimakkaasti. Minä luulen ja toivon, että tapaamme Martinin kanssa vielä ja melomme taas yhdessä.